20 vuotta on aika pitkä aika yhdessä yhtiössä. Onko koskaan tullut mieleen, että jätät koko roskan ja ryhdyt vapaaksi taiteilijaksi? Kerran viikossa sinulta. Mutta et ole jättänyt vielä. Kyllä, tämä turvallisuuden tarve on niin suuri perheellisellä miehellä. Jos et olisi Rauma Repolan pääjohtaja, niin mikä olisit? Vaikea veikata, mahdollisuuksia on aika monta. Ilmeisesti olisin poissa teollisuudesta. Maanviljelijä. Siihen ei varani ole riittänyt. Siinä olisi joka tapauksessa mieluiten. Tervetuloa MTVn seuraan. Vuorossa on konnankoukkuja kahdelle. Tällä kertaa etsivä parille aiheuttaa monenmoisia ongelmia Madin muotokuva. Ensimmäinen eau de toilette deodorantti miehelle. Kansainvälinen Axe on ambré, boisé tai mysk. Axe, eikä miestä ohiteta. Huoletonta veneilyä. Booster kestää. Tehdään palvelus luonnolle. Osallistu tankkaamalla. Esso. Tämä paita 4,990. Ei voi olla totta. Tämäkin 4,990. Ja tämä ja tämä ja tämä. Kaikki puuvillaa. Kyllä, kaikki nämä paidat 4,990. Mihin aikaan Seppälä avataan? Oletko sinä niitä, jotka uskovat, että vahinkoja sattuu vain muille? Tule koti- ja henkilövakuuttamisen asiantuntijalle. Tule kansaan. Kansa. Oi ei. Onni onnettomuudessa. Me suomalaiset saamme olla ylpeitä maataloustuotteemme laadusta. Maa on antanut meille taas hyvän sadon. Meidän maanviljelijän on annettava maahan takaisin kaikki ne ravinteet, joita kasvi on tarvinnut kasvaakseen. Siinä ne on ne hyvän sadon tekijät. Ilman lannoitteita tämä työ ei lyö leiville. Vikingillä Ruotsiin. Naantalin nopein. Kesäkuun 14 asti henkilöauto mukaan. Tarjouksena. Yhä useampi pientalorakentaja valitsee vesikeskuslämmityksen ja öljyn. Miksi näin? Vesikeskuslämmitys antaa valinnanvapauden eri energiamuotojen välillä. Ja yksi suuri etuhan on mukavan tasainen lämpö. Mukavuutta on myös vaivattomuus. Moni on muuttanut käsitystään öljylämmityksestä, niin laitteiden kuin palvelunkin suhteen. Öljyllä lämmittäminen on varsin halpaa. Se kai on yksi syy tähän kiinnostukseen. Öljylämmityksessä tämän päivän huipputeknologia palvelee elämisen tasoa. Valitse sinäkin oikein. Tässä suunnittelijan pöydällä se näkyy, öljylämmityksen suosio. Aina erilainen, aina uusi. Ovatko sinun rengasasiasi kunnossa? Valitse varman päälle. Iskosta löydät renkaan, joka lähtee. Ja palvelu pelaa. Varman päälle. Isko.
Nyt uutta sijoittajalle postipankkiryhmästä. Verottomia obligaatioita valintasi mukaan. Korkeakorkoista joukkovelkakirjalainaa. Ja varmistat hyvän tuoton. Osta nyt. Postipankkiryhmä panee rahasi kasvamaan.